Synnyin valon lapseksi Lucian päivänä 1954 Haukivuorella Savossa. 6-lapsinen perheemme muutti pian Pirkkalaan, missä perhe kasvoi vielä 2. Isäni Toivo oli kirvesmies ja äitini Linda kotiäiti. Mummoni motto, ensin työ ja sitten leikki, on syöpynyt lähtemättömästi mieleeni. Kansakoulussa minua kiinnosti erityisesti maantieto, historia ja liikunta. Omissa nahoissani koin millaista on olla koulukiusattu. Urheilu, erityisesti lentopallo, katkaisi kierteen ja löysin uudelleen paikkani poikaporukassa. Elämäni sai uuden suunnan tutustuttuani seurakunnan toimintaan. Uskoon tulo 17-vuotiaana muutti tavoitteitani ja käänsi opiskelusuunnan. Näin tehtäväni palvelutyössä nuorten parissa. Lapsuuden kodin perhekeskeisyys ja turvallisuus saattelivat oman perheen perustamiseen. Vaimoni Pirkon kanssa koimme jakamisen iloa ja ymmärrystä. Vahvalle ja yhteiselle perustalle oli turvallista rakentaa omaa kotia ja suunnitella tulevaa. Lempäälän nuorisotyön ohjaajana tehtäviini kuului poika- ja nuorisotyö sekä osallistuminen rippikoulutyöhön. Vuosien mittaan herkkyys erilaisten ihmisten kohtaamiseen kasvoi. Olin poikatyöhön varsin sopiva, olihan perheeseemmekin jo syntynyt useampi potrapoika. Matkailusta sain avaruutta elämääni. Keski-Eurooppa, Israel ja Pietari tulivat entistä tutummiksi ja vaellusretket veivät minut uusiin paikkoihin. Projektityön kiehtovaan, vaikkakin melko vaativaan maailmaan tutustuin 90-luvulla. Toimin Tampereen seurakuntayhtymän, Suomen lähetysseuran ja kirkon ulkomaan avun Elämän puolesta -hankkeen projektisihteerinä ja lopulta varainhankkijana. Reilun vuoden aikana organisoin Laita lintu lentämään -hankkeen Namibiassa sijaitsevan Nkuren Kurun koulun hyväksi. Luonto kutsui yhä voimakkaammin, joten 90-luvun lopulla olin perustamassa Pohjolan Vihreä polku Oy:tä. Jäin pois nuorisotyön ohjaajan virasta, kun aloitin Merulahden luontoseikkailukeskuksen rakentamisen. Samaan aikaan vedin myös eräopaskursseja Nurmeksessa. Jo nuorena alkanut runo- ja lukuharrastukseni syventyi kokonaisvaltaisemmaksi kulttuurituottajan opintojen kautta. Näitä taitoja olen käyttänyt perustamani Birgitan teatterin toiminnassa jo lähes vuosikymmenen ajan. Yksi elämäni huikeimmista haasteista avautui vuonna 2003, kun itse arkkipiispan kansliasta tuli kutsu lähteä Pietariin koordinoimaan 2 katulapsikeskusta. Tehtävä oli miehekäs, kerätä 1 000 000 euroa ja 500 vapaaehtoista. Yhdelle näistä nimellä alkanut ja Kadulta kotiin nimellä maaliskuussa 2008 päättynyt katulapsityön hanke toteutui koko lailla suunnitelmien mukaan. Hankkeen aikana sain tutustua kaiken kaikkiaan tuhansiin uusiin ihmisiin rajan molemmin puolin ja oppia elämästä hämmästyttävän paljon uutta.
Iloa on riittänyt myös perhepiirissä. Kaikki poikamme avioituivat yksi toisensa jälkeen. Lastenlapsia vaarilla on 7 ja 8 odotetaan kilpaa eduskuntavaalien kanssa. Pietarin hankkeen jälkeen olen elänyt projektielämää. Vajaan vuoden olin mukana hahmottelemassa vanhan opinahjoni Suomen Raamattuopiston lisärakennushanketta. Syyskuusta 2009 olen toiminut Birgitan teatterin toiminnanjohtajana sekä Vihreä polku Oyn toimitusjohtajana. Vuodesta 2009 olen toiminut kristillisdemokraattien Pirkanmaan piirin puheenjohtajana. Nyt on aika ottaa seuraava askel kohti unelmaani, onnellisten ihmisten Suomea. Kansanedustajana olen apua tarvitsevien puolella. Tavoitteenani on yritteliäs Suomi, jossa toteutuu kohtuus ja tasapuolisuus.